Ville, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa polttopallon Suomen mestaruuskilpailuihin, voittaa Suomen mestaruus ja voittamaan Timille maajoukkueen paikka. Mitäs mietit Timi tästä? Ihan hyvä meininki. Ihan hyvä, ihan hyvä. Joo, missäs me ollaan nyt? Kehä ykkösellä länteenpäin suuntaamassa Espoon keskustaa todennäköisesti. Näin. Olet oikeassa. Hei, hyvä biisi. Vähän lujalla vettä, hyvä fiilis. Nyt on voitettiin jo. Joo. Peli on voitettu jo. Me puuttuu vielä Jerrestä. Jere puuttuu ja yksi Tiiminen. Nyt on Maxi, niin Babylon. Se menee Sonja. Tää on hyvä tää efekti tälleen. Yeah. Paskautu. No niin, tervehdys. Tässä on kapteeni Ville Sallinen. Kuunneltiin juuri ohjeet, säännöt tästä turnauksesta ja nyt meillä on yksi peli vielä. Yksi peli ennen meidän omaa peliä. Sen jälkeen alkaa meidän turnausvoiton tavoittelu otteluissa P4 vastaan P3. Turnauksen voittajajoukkoja pääsee Las Vegasiin jos haluaa. Ja me halutaan. Ja me aiotaan mennä sinne. Sinne mentiin jo. MM-kisoihin. MM-kisat Las Vegasissa, Hangover Las Vegasissa. Kuka menee naimisiin? Näytetään pelipaita. Joo. Ai niin, on hei viralliset peliasut tässä. Tuo on tyylikäs. Ville Sallisen design ja omaa kädenjälkeä näkee täällä. Hienot. Loppupelikaavi on punaisella. Tehän päästä sinne. Kyllä me päästään. Ai sitten SM on sinisessä. Ollaanko? Sittenkin. Joo. Ei paihitella. Eli me pelataan koko kentällä. Missä me pelataan? Tolle kentällä. Kerro nyt, mitä sä oikein puhuit? Kolme loppu. Meitä on kusetettu. Miten? Miten? Ville Pum. Moi. No, turnauksen tavoitteita ei saavutettu. Tuloksena oli 6 tappioa, 1 tasapeli, 1 voitto. Meidän tähtihetki oli se 1 voitto siitä turnauksen huonommasta joukkueesta. Ihan hyvä. Joo, mutta kaikki mitä jäi käteen oli kaikki ne loukkaantumiset, joita meidän pelaajille tuli. Polvivaurioita ja sormet on sijoiltaan ja ihan muutenkin rikki. Ja sitä paitsi Timi menetti niinku näkökyvyn. Pystyy ajaa. Se johtui siitä ruokavälistä. Niin se Näytäs siitä sun Tässä on peukalo. En tiedä näyttääkö turvanneelta, mutta tässä on oikea peukalo. Joo, eiköhän ne usko. Mut oikeesti. Vaikka tää oli nyt, ei ollut aivan supermenestys urheilullisesti, niin silti tässä oli monta hyvää asiaa, kuten se, että Keparon joukko on nyt päässyt SM-tasolle. Ja saanut julkisuutta. Joo, ja nimenomaan mä olin just sanomassa sitä, että meidän seuran niinku tätä tunnettavuutta lisäsi Aleksi ja Sami esiintymään Summeri-ohjelmassa. Niinku vakuuttavasti meidän seuran niinku arvoja ja muita niinku, tunnustaen ja esitellen koko Suomen kansalle TV1. Pikkulapsille. Kaikki seinit. Niin. Nyt koko Suomen nuoriso tietää mikä on Keparon joukkue ja mikä niinku, miksi se joukko on olemassa. Onks mitään muuta? Ei mulla hirveesti muuta. Mä voin vielä